Se on taas morjesta. Järvellä ollaan. Ja se olisi elokuun 5. päivä. Kuhajahdissa tietenkin. Uistellaan ja sitten käydään ehkä vielä sitten, tai käydäänkin uistelun jälkeen vielä sitten siikaverkot katsomassa. Meillä on tuolla jo plaanarit sivulla ja ruvetaan laskea sitten uistimia pikkuhiljaa. Nyt on ollut hyvä väri, tommonen vähän vaaleampi. Ja niin meillä on oikeastaan nyt kaikki kuvat nyt sitten tommosta muikun väriä nyt. Niillä yritetään. Tervetuloa mukaan. Joo. Täällä on pikkusen tuulta, ehkä 5 metriä. Voi olla vähän, että tuolla rytkyttääkin, mutta koitetaan hakea vähän tyynempiä paikkoja. Ajellaan sillä tavalla. Vesi on pyörinyt nyt siinä 23-24 välissä ja kuha on ollut otillaan ihan pintavehkeillä, että ei tarvitse painoja laittaa. Että on ihan hyvin saanut tässä kuhia. Nyt me lähdetään Mikan kanssa koittaa, että miten meille käy. Tosin tää keli on nyt vähän erilainen taas kuin mitä tässä on ollut viime päivinä, mutta katsotaan. Pian se nähdään. Siinä on meidän suunta ja toivottavasti törmätään kuhaan. Täällä lämpöisen V-aikaan täällä Päijänteellä, täällä meidän vesillä ainakin, niin tää on ihan ehdottomasti oltava tuolla perässä. Tätä ei passaa unohtaa, että tämä kyllä antaa joka kerta kuhaa, jos kuha syönnillänsä on. Ja tonne tosiaan niin laitetaan vetureiksi vähän väriskaalaa enemmän, että siellä on mustikkaa ja sitten on raatokärpästä ja Puolukkaa ei. puolukkaa ei ole, mutta mustikkaa löytyy. Ja monenmoista, niin kokeillaan vähän erilaista, mutta pinnassa on aika lailla niin mennään vaaleavoittoisesti. Joo, tai peräuistimessa. Niin peräuistimissa, joo. Ei. Hyvä. Näillä mennään. Taas lähdetään sillä systeemillä, että laitetaan pikkuplaanarilla yksi ihan tonne sivulle, tonne pitkälle. Ja sitten laitetaan 4 tohon ison plaanarin naruun, niin saadaan tilaa tonne enemmän. Niin. Ja sit varsinkin nyt kun läikkyy, niin vähemmän tulee sitten ongelmia. Siimasotkuja todennäköisesti vähemmän sillä tyylillä. Niin on tilaa sitten tuolla noilla. Ja sitten saa yksi ihan pintaa, yksi uisti. Niin, se pikkuplaneri, siihen laittaa vaan pinta uistin, siihen ei laittaa veturia edes. Että... Pelkällä kourulla mennä. Eli 18 uistinta yhteensä laitetaan sitten veteen. Sillä systeemillä. Nyt on kyllä niin hurja keli, että möykkyä on ihan mahdottomasti. Mutta kuhaa näyttäisi tuleva. Suurimmat aallot on siinä likelle metrisiä, kun niitä tulee. Joku kuha otti kiinni heti. Tää on vähän niin kuin istus jossakin keinutuolissa. Oi herran piaksut, että Hannu sanoi, että 10 kuhaa pitäisi saada tänään. Saa nähdä, päästäänkö tavoitteeseen. Ihan komia kala on, jos pysyy vaan kiinni, näkyy olevan vähän heikosti. On se ihan hyvin kiinni. Se otti tohon. Se on tuossa mustikassa vai mikä toi on toi? No, se on vaan tässä No niin, siitä kuulee eka visu. Toinen kuha kiinni tulee tossa ihan lähellä venettä jo. Joo, on se mittakuha, oikein komea kuha on. Onko? Oo. Katossa, tämähän on 1,5 kiloa.
3. kuha varmaan siellä. Ainakin oli tarras. Tarras ainakin, että katsotaan. Ota ylös vaan. Ai että, puolentoista kuha. Jep. Taas tuolla vapaa taipu, niin tarkistetaan, että onko kala vai roskaa vai mikä se aiheutti. Niin, vai sotku. Niin. Mikä iso kala ei ole varmastikaan, jos siellä kala on. Mutta tarkastamme tilanteen. Joo, mieluummin ajoissa kuin myöhä. Joo. Puolentoista kilon mötkö. Hieno kala. Yes. Ottiko tuolla? Ottaaks tuolla? Ottaa. Siellä on kala. Siellä on kala. Saitko? Sai. Ai että mikä kala. Kolmonen. Yes. 5. kuha. Ei oo mikään kokkikolmonen, vaan tää on oikein kuhakolmonen. Ollaan jo puolivälissä kuule tavoitteesta. Onko tossa kala tossa? Mikä on toi reuninmainen? Siellä on kala tossa. Tossa. Niin. Joo, taitaa Siellä olla. on kala. Niin no. On siellä. Tulee se ei oo ihan kauheasti kiinni. Joo, ei oo kovin iso kuhakaan kyllä. Mutta on se mittakuha varmaan. Täytyy mitata se varmaan. Joo. On tää mittakuha. On se mittakuha. Joo, on se sen verran. Hyvä. Ihan komeasti mittakuha. On tää kato toista kilon. On. Komia. Meillä on tossa mitta kyllä. Mitataan se vielä varmuuden vuoksi. Joo. Se otti nyt tähän niin tämmöiseen kuvaan nyt tällä kertaa. Sitten vähän tommonen sinertävä. Niin. Onko kaikki tullut eri värillä? Tai nyt tulla? Mun mielestä nää on ottanut nyt, oliko tää jo 5? 6 kuhaa ja 5 erilaiseen kuvaa on ottanut. Joo. Eri väriseen kuvaan. Hyvä syönti, ei hirveästi väliä minkä värinen siellä nyt on. Nyt vissiin kelepaas vaikka vanhat lusikatkin. Tai sitten meillä on justi kaikki vähän sinne päin oikeeta. Hieno homma. Niin, ei sitä niitten, kun ei tiedä niitten sielun maailmaa, että mikä se aina on. Näin on. Ahti on tänään antelijalla päällä. Kyllä. Joo, tää on ihan harvinaista herkkua, että näitä joka kulmalta tulee, kun tässä pyöritään, niin Joo. aina jostakin iskee ja eihän me tässä ole vielä kauan edes oltukaan. Samalla paikalla pyöritty tässä, niin tästä niitä on tullut. Joo. Eli tällä alueella on kala. Tällä alueella on kala. Koukku valmiina, jos tarvitaan. Oo. Tää on pistänyt suunsa auki, kun tää Joko se 7. kuhaa olisi antamassa siellä? Kyllä siellä kuha on, mutta eri juttu pysyykö se. Ihan on mittakuha. 7. Ja nyt jos saadaan se vielä veneeseen. Niin... Kyllä tää varmaan tulee veneeseen. Tuli. Kyllä se tuli. Täytyy mitata se. Tossa meillä on mitta. On ihan reilusti. Tääkin on 45. Joo. 45 ainakin. Joo. Ai että. 7. kuha. Joo. 3 päässä tavoitteesta ja me ei ole pari tuntia ollaan vasta vedetty, niin se näyttää lupaavasti siltä, että saattaa ainakin 10 täyttyä. Pikkusen isompia sais olla. Niin, no onhan meillä isompiakin siellä. On, mutta joo. Tommonen 1,5 kiloset olisi semmosia aika mukavia. Hannulla on siellä, onko se nyt monesko se on? 8? 8 on kiinni, toivottavasti saadaan kotiin. Johan sukelti, mutta veneen alle sukelti. Niin, sukelti. Tossa. Hei, se ei oo kuha. Eikö on se kuha? On se kuha. Miten se näytti? Se on jostain, kato kun sukeltaa. Kato ihan niin vapaa veessä, kun Joo. se ei oo paljon kiinni. Tarvitko koukkua? Kato, kun se on tuolta. Se on ihan reunasta. Joo, mutta se on, kato, no nyt se pääsi irti. Joo, kato, koukulla olisi mennyt. No, ei kaikki tuu veneessä. Ei tuu kaikki. Sille kävi, kato, se ei lähti kasvua. Se lähti kasvaa, joo. Otettiin muuten noi pikkuplaanarit pois ja viritellään tonne nyt sitten Hetkinen, miten? 5 narulle ihan niin.
niin kun keli rauhoittu vähän sen, niin Niin ei tuule ihan niin paljon, niin ei rytkin niin kauheasti, niin uskaltaa laittaa nyt 5 tonne narullekin, kun suuri osa näistä on tullut nyt veturista. Ja meillähän oli vaan yhdet pintauistimet tuolla ihan tuolla noissa pikkuplanareissa, niin laitetaan nyt ja saadaan 2 kuvaa enemmän sinne ja tosiaan ne veturit sitten kanssa, niin kaikkiin vapoihin. Niin vähän fiksaillaan. Ihan mahoton kiinni. joo, jos ei sitten ole kato niin Jotenkin erikoisesti. poikittain. Tämähän ei tule täältä. Saajanko vielä vauhtia pois? Ja kaaretaan kato koko ajan tonne. Joo. Meidän on niin kuin pakko mennä. Tossahan ei pitäisi olla matalaa tossa. Ei, kyllä me tässä päästään. Täällä on vielä räikkäkin vähän. Tos räikkä. Joo. Tonne päin kaartain, niin Joo. On kyllä ihan mahoton on kyllä. niin, jos ei jos sitten kato taas selkäevästä kiinni. Joo. Tulee kato poikki. Painaa tosi paljon. Mutta kun se ravisti, niin vaikuttaisi, että se voisi olla ihan oikeinkin. Oikein kunnon mötikkä. Kun mäkin sitä vähän matkaa tuossa vetelin, niin kyllä niin oli voimakas. Mä otan ton veturin pois tosta. Auki se. Se on hauki jo. Saadaan se tänne rinnalle. No ei se nyt ihan mahdoton. Se on joku 3,5 kilonen tai 3 kilonen. Joo. Ei se tullut kato vähän poikittain täällä. Joo. Tää onnekseen kato kun se on vähän poskesta kiinni. No niin, no päästä. Annapas pihit, niin mä päästän se. Otetaan ne puhat vaan nytten. No se lähtikin jo. Joo, ja sulla Hannolla... Ai. Menikö läpi? Hyvä, ettei tullut naama. Niin, silmä. Mä oon 2 kertaa saanut tän tänä kesänä naamalle, kun se lähti. Oi. Tässä olla silmälasit. Tässä pitäisi olla kypärä päässä ja Suojalasit. suojalasit. Viiltasuojahanskat ja... No, kyllähän se semmonen juttu on, että eihän sitä ilman haukea niin järveltä pois pääse. Ei. No, päästettiin vielä lisää kasvamaan. Se oli semmonen 2,5 kilon hauki. Niin. Noin. Niin. Olisiko? Musta se oli kyllä 3 kilosen näköinen, mutta Ai, no se on, jos se oli 3 kiloa. ehkä 3 kilo. Okei. Taasko kuhaa pyytelee? Kyllä tää vaikuttaisi siltä, että tää on nyt ihan mahdotonta, kun aina on kalaa kiinni. Kun yhden saa ylös, niin toisessa jo räppää. Ja nyt meillä on vielä roikkuu tuolla 1. Joo. Tämänkin jälkeen. Täytyy se vetää eka, niin saadaan sitten toi toinen. Joo, kyllä tuolta tulee Joo. kuhalta näyttää. Onks tää nyt 8 kuha? Tää on nyt se 8. Kun myös se edellinen 8 puotettiin. Niin, nyt ei puoteta tätä. Toivon mukaan ei. Ei japu tos. Nyt on tää 8 kanssa vaikeuksia. Miten se oli tuolla? Se oli suussa asti tää kuva. Otetaanko tästä lähi kaikki tuolla koukulla? Ja se oli suussa poikittain. Niin oli. Mut kato, silloin niin kauhea toi kova toi suu, että se koukku ei vaan purru siihen. Toinen puotettiin jo peräkkäin. Joo. Seuraavaa ei puoteta. Se on tuolla oottamassa. Niin, otetaan se ylös Otapas toi seuraavaksi. vapaa tosta noin, niin otetaanpas Joo. se sieltä. Nyt tää pitää saada kyllä. Tai sit mä hyppään järveen. Älä hyppää järveen, koska siellä tulee koukut perässä, ne on kyllä persuksessa kiinni. No en hyppää. Se oli ihan leikki. Tää ei kuitenkaan Joo. Tää ei oo vaurioitunut niin. On niin lähellä 4,2 senttiä, että ei oteta riskiä, niin päästetään se. Joo, sinne mä. Sinne päästettiin Elikkä takaisin mustumaan. 8 ei oo vieläkään saatu ylös. Ei. Taikka on saatu ylös, mutta ei oo pakissa. Niin, toi oli niinku 8 ja kyllä oli se mittakala, mutta se oli niin tarkalle, että... Ei, jos se olikin 41,8 senttiä. Niin, Mutta se lähti kasvamaan. niin, joo. Otet- Ei me noin tarkalla oteta kyllä Joo, ollenkaan ihan. kyllä mä sanoisin, että kyllä se 45 on semmonen Niin, mitä voi... aika hyvä mitta, Niin, no. että siitä alle niin kyllä ne joutaa lähteä. Niin no, takaisin kasvamaan. Nyt voidaan panna vaikka vähän vauhtia. Meillä on 3,5, no voimme vähän
Joo, no se on ihan hyvä. Ei sitten mitään. Joo. Kato, me mennään myötäseen. Joo. Tää Kyllä on vaikea rikkoa nyt se 8, että saadaan tonne pakkiin 8. Joo. 2 puotettu ja 1 oli siinä nippanappa. Onko mitta, niin päästettiin pois. Seuraava. On se. Seuraava sitten. Seuraava sitten. Kyllä onhan se saatava sieltä. Kyllä myös se saa. Kyllä myös se saa. Tuossa oli äsken vähän niin kiirusta, että oikein kerkiä tarinoimaankaan. Eilen mä olin vetämässä tuolla vähän toisaalla ja siellä on semmoinen jännä paikka, mä en ole koskaan käynyt siinä. Siellä on semmoinen jännä lakuuni ja sinne johti semmoinen kapea niin kuin väylä sinne, mistä nyt mahtui näillä ronkkeleilla kyllä ihan hyvin menemään läpi. Siinä oli vettä parhaimmillaan ehkä joku 15 metriä kuitenkin alla ja se oli semmonen tämmönen väylä, mistä sinne pääsi niin kuin sinne lakuuniin ja ajattelin, että no mä pyöräytän tuolla semmosen ringin ja katsoin, että onko siellä mitään, että kyllä se ihan lupaavalta vaikuttaa ja no siellähän oli mökkejä siellä sitten siellä Lahen rannalla, niin siellähän oli niitä vieressä melkein niitä mökkejä ja joka mökin pihassa näkyy olevan vielä auto, eli siellä oli porukkaa ja no mä pääsin sinne lakuuniin sisään ja siellä sain justiinsa sillä sopivasti käännettyä tämän veneen jotta no siellähän iski kuha kiinni siellä lakuunissa ja sain sen sieltä ylös ja läksin sitten tulemaan takaisin sieltä, kun se oli vähän semmonen ahtaanlainen paikka, niin tulin takaisin sitten siihen uomaan ja ajoin sieltä ulos. No eikö se iskenyt siinä uomassa toisen kuhan kiinni? No mä ajoin sitten tuonne selän puolelle, siitä sain taas käännettyä tämä veneen ja tuumasin, että no mennäpä ajaa uudestaan sinne sisään lakuuniin, kerran tuossa iski tuossa väylässä niin iski se kuha, että siinä on varmaan niitä enempikin. Ja niin mä vejin sitten siitä sinne takaisin sisälle. No eikö se siinä väylässä iskenyt taas kuhan kiinni. Ja mä ajoin sinne lakuunin puolelle, että mä sain taas tätä käännettyä. Ja mä oikein tunsin sen, kuinka kiikarit poltti takaraivoa kuule sieltä mökkilöistä. Sieltä katsottiin, että tuossa tuo kaveri vetelee vaan ja se näköjään kelaa kalaakin sisään. Ja mä sain käännettyä sitten, tai otettua sen kalaa ja käännettyä sitten sen veneen taas sieltä ja läksin siitä uomasta ulos. Niin kun mä pääsin siitä uomasta ulos, niin saman tien mun perään siihen, niin mä en ole varmaan päässyt joku 200 metriä siitä uomasta, niin jikimies pamahutti siihen uomaan kuule ja niin rupesi jikkailemaan siinä. No mä tuumasin, että no nyt on enää turha sinne yrittää uudestaan ja läksin sitten kokonaan tuonne selän puolelle ja sinne se jäi jikkailemaan. Toivottavasti hänkin sai sitä kalaa. Mutta se, että kyllä se niin kuin näki, että sillä varmasti seurattiin tarkkaan, koska ei siellä kovinkaan moni ole käynyt koskaan kääntymässä tämmöisillä vehkeillä. Ehkä 2 uistimella on käyty. Kun se oli kuitenkin niin paljon ahas, että tämä sai just siellä ympäri. Mutta kuhaa siellä oli. Ei se huono paikka ollut. Siinä on mökkiläisillä hyvät kala-apajat. Siinä oli semmonen hauska homma vielä, kun mä olin niinku tulossa sieltä selältä ja mä olin niinku menossa sinne lakuuniin, kun mä kattelin tosta
kuvaruudulta, että minkälainen paikka se on, että sinne voi mennä. Ja mä tulin sieltä, niin sitten siinä vieressä, niin siellä vuoresta, niin sieltä tuli semmoinen vanhempi pariskunta, ne tuli. Niillä oli mustikkaämpäri katon mukana ja ne hyppäs kanoottiin. Ne lähti sillä kanootilla kuule vetämään kuule komeasti kuule ja mustikkaämpäri oli mukana niillä. Ja oikein hieno semmonen kivan seesteinen keli oli ja tällä tavalla niin kyllä minä ajattelin, että ei tästä nyt paljon elämän mukavammaksi voi muuttua. Kun tällaiset on maisemat ja kauhean rauhallinen mukava päivä ja täällä ihmiset viettää mukavaa elämää. Käy marjassa ja ovat porukassa. Siinä tuli väkisinkin mieleen, että tämmöistäkö tää ihmisen onni sitten on. Kai se on osa sitä. Mutta oli aivan upeeta. Tässä on hetki hiljasta ollutkin, mutta olisiko siellä nyt se meidän 8. kala? Tai siis 8. kuha. Ollaan me 8 kalaa jo saatu. Niin, Nyt mikä saatas ylös. Niin, saatais ylös nimenomaan, että saatais pakkiin se 8. kuha. Toivotaan, että nyt olisikin. Tässä se nyt se Vaasan veri punnitaan. Kyllä täällä kala on joka tapauksessa. On siellä kala, joo. Johan se läikyttää, kun me tultiin tänne selän puolelle. Joo. Tässä on melkein 40 vettä. Joo. 40 metriä. Joo, ei se sitä kato. Kyllä sitä kuhaa on nyt joka puolella. Joo. Joka puolella ja tuolla näkyy tuolla kaukana. Kyllä sieltä kuhaa tulee. Joo. Niin kuin yksi kaveri sanoi, että niin kauan pärjää kyllä järvellä, kun soutajan selkä pysyy kuivana. Sitten kun alkaa soutajan selkä kastumaan, niin voi olla viisanta lähteä pois. Soutuveneellä kun menee. Niin. Ei tällä mitään hätää ole. Ei taida olla mittakala, voi. No en tiedä. Ei ole. Ei Se oo näkee heti. Läikkyy niin, etten mä saa kiinni sinne. Sinne molskaht. Sinne mä. Kyllä se 8 nyt on vaikee saada. Taas alamittainen oli. No, jatkamme yrittämistä. Mutta periksi ei anneta. Ai varmaan. Ruvettiin Joku laskea siellä nykä. alas, tai Hannu rupesi laskea, niin nappas samaa niin Onko se vapaa. sama kala? ei kai se sama ole. Ei. Tää on vähän, onks tää vähän isompi? Ei, on sekin pieni. Ihan pinnassa, kato. Ei hyvänen aika. Ei se sama kala ole, mutta Se oli, kato, ihan pinnasta, kun täällä on Joo. joo. Tääkin on alamittainen. Tää on semmonen 40 senttiä. ei hyvänen aika. Sekin on laskettava alas. Joo. Kyllä se nyt on haastavaa kyllä. Kyllä siellä Hannu kalaa laskee, niin on, mutta nappasi. Joo, se on ihan pinnassa nyt se kala. Ei se nyt taho antaa sitä hyvän kokosta se 8. taisi olla jo 5. Sen 7 jälkeen. Niin, josta 2 puotettiin Niin. Ja 3 veneen vieressä ja alamittaista. loput on ollut alamittaisia. Joo. Joo. Hankalaa on nyt. Mistä tää tämmönen aallokko yhtäkkiä tuli? En tiedä. Vähän läiskytteli. Ei muuta, mutta kun kastuu hous. Joo. No ei siinä. Onhan täällä mukava olla vaikka vähän läikyttää.
Ja fisu kiinni. Tässä ollaan pitkä aikaa tultu jo, että ei oo syönyt, mutta nyt räpsähti ja vaikuttas isolta. Ai kauheeta. Toivotaan, että saadaan fisu kyytiin. Painaa ainakin hirveästi. Jaa. Vaikuttaisiko kuhalta? Kyllä tää kuhalta vaikuttaa. Joo. Tossahan se tulee. Kuha ja iso. Onko iso? On tosi iso. Tosi iso. On varmaan isoin tänään mitä on ollut. Onko? Oh. Onko koukku valmiina? Oh. Ei nimittäin oo paljon kiinni. Ei oo paljon kiinni kyllä. Odotat. Ai. Ah. Siinä on kuha. Nyt se on se 8. 8 ja tämä on ottikala. On toi on se 2 kilonen hyväs. Joo, ei se isoin on tänään, mutta toisiksi isoin. Niin ja katoppa. Joo. Se on toi vihreä, minkä vaihoin. Mä sanoin, että pannaan nyt kokeeksi. Joo. Kyllä. Niin se nyt vaan tärppäs tossa. Yes. Toivotaan. Pieni kuha. Joo, tää on alamittainen. No ravista saman tien pois. Saa nähdä jäädäänkö myö 8 kuhaan nyt. Ollut taas hiljasta jonkun aikaa. Niin, Mutta on tässä vielä kuhapaikkoja eessä, että hyvinkin voidaan vielä saada. Niin, jos tuo ei ala kauheasti sataan tuo pilvi tuo. Niin, sadevehkeitä ei ole mukana, että toivottavasti. Yksi sajetakki. Niin. 2 miehelle. Niin, yksi sadetakki, niin Veitään Siitä- keskeltä halakisen, niin siitä sitten tapellaan kumpi laittaa sen. veitään keskeltä halakin, niin on puolikas kummalle. Ei kun pitkää tikkua vetän. Niin. Kumpi kastuu, kumpi ei. Ne on ne kertakäyttösajettakit, ne pitäisi periaatteessa olla täällä veneessä aina. Tai sateenvarjo. No kun sä heitit pois. Niin, mutta semmonen tuolla niinkö alla pitäisi olla mukana. Niin. Sekin olisi paljon. Tuolla huomasi tuolla ralleissa, niin ei semmoista sadeviittaa voinut pitää päällä, mutta se sateenvarjo, niin Joo. siinä kuitenkin niinkö, se oli ihan hyvä. Meillä on muuten kala. Niin on. Siinä on kala. Pistä raksi. Siinä on kala. Siellä on muuten hyvä kala. Taipuu nimittäin sen verran. Ehkä me saadaan 9. kuha täältä kuulossa. Niin, jos ei se hauki sitten ole. Ei pysynyt varmaan. No en tiedä. Jos on kuha, niin se voi tulla niin hissukseen kyllä. Tänään on ollut vähän huonoa tuura. Ei kun on siellä. Mutta pieni. No se on niin mitätön, se ei tuntunut missä. Joo, se on niin pieni. Päästetään pois. Alamittainen. No se on alan. Joo, ei tälle. Sinne. Niin ei me vielä lopeteta. Vaan meillä on aikaa aamuun asti. Oo. Tää. Oo. Aamuun on aikaa, mä valvon vain. Eiks vaan? Oo. Kyllä me voidaan, ei me, kato se valakenee tuolta noin, niin tää keli muuttuu taas. Joo. Me ajetaan täältä kuule rinki, niin tuolta, Mikäs kiire meillä tässä? no eihän tässä valmiissa maailmassa mihkään kiire ole. Sä oot lomalla ja Joo. minulla loma alkaa sitten, kun mä lopetan työt. Koska sä lopetat työt? En minä tiedä vielä. Kun mä teen joka päivä näitä duunia tässä, kun mä harrastan tätä kalastamista. Niin. Mä en oikein tiedä sitä.
Mutta kun ei mulla ole kiire täältä mihinkään. Yöllä pitäisi tulla vettä sitten, tai jopa ukkosta ehkä, mutta Niin, mutta se Ei oli ainakaan vasta... se oli joskus yhden maissa tai Niin, puoli. se on vasta sitten, kato niin On meillä aikaa vielä. Kello on nyt 9:30 me illalla. voidaan 11 vaikka vetää. Joo. Nyt se taas nostaa vähän tuulta. Se on tuo pilvenmöykky tuossa, se nostaa tuulta. Se menee ohite tosta, niin sit se taas tyyntyy. Joo. Ajellaan nyt myötäseen, niin ei silloin mitään ole. Se ei räiskikki. Se oli Kato. 9. 9 kuha. Ja sitten Siellä on perässä vielä jo toinen. perässä toinen. Ja onko se hauki, se toinen? No kun en minä tiedä. Se on hauki. Hauki tuli se. Hauenmötkylä. Mötkylä. Se on varmaan 3,5, olisiko jopa 4. Taas yhdestä kohtaa niin kuha ja hauki. Samaa vapaa. Ja sitten vielä Kelalla. Meillä on aika sotku tossa, niin ei sotku, mutta siellä on vähän siiva pääs pyörähtää. Niin, Joo ihme, että se yleensä kelas katot toi. niin. Ollaan vielä ihmeissään ton Kelan kanssa tossa. Se me otetaan siihen. Aina siimat saa uusiksi. Joo. Kato. Tämmönen hirmunen haaverontti. Joo. Onko se 3,5-4 kilonen? Tää on semmonen reipas 3. Joo. 3,5. 3,5. Näin äkkiseltään kun näin arvioisit. On meillä tässä puntari. Niin. Eihän sitä tarvi arvioida. Ei tarvi arvia, kun mittaa sen. Niin. Sitähän sen näkee. Ei tarvi arvioida. Mitä sen näkee? No eikö mä sanonut, että mitä se sanoo? 3,36. 3. Joo. 3,3. Reipas 3. Joo. No niin. Aika helppo, aika hyvä puntari, kato. Oli. Sen kato tässä sen niinku tuntee, kato. Niin. Se on niin köykänen meinaa. Ai köykänen. Joo. Jos siinä olisi 10, niin se olisi jo vähän kireä, kato. Joo. Kyllä. No. Onhan meillä paljon kalaa taas. Se on se 10. kuha. Onko se mittakuha? On se no nippanappa. Joo. On tää mittakuha. Oh. Ihan komea. 10. Yes. No se, jos se alkoi taas syömään, niin eihän tässä Joo. mitään. Täällä on kala. Otetaan kuhat vege. Otetaan ne vege. Oli tässä koukkujen vaihtokin menossa, niin olen tuossa vähän irrallisia koukkujakin penkillä, niin nyt saakin olla sitten Ei niin kauan mitään hätää, kun ne on penkillä irralla. niin, kun ei ole takapuolessa kiinni. Niin. Sitten kun ne on kankussa kiinni, niin Sitten pitää ruveta kirurgiksi. Tää taitaa olla niin pieni, että ei ole mitta. Täh? Kato, ei ole mitta. Tää on liian pieni. Älä nyt. Tää on liian pieni, ihan liian pieni. Kato. On joo. Se ei muuta kuin No. pihillä pois äkkiä. Joo, päästetään takaisin. Tossahan on nyt Mutta ihan tilaa. mahdoton syönti. Tää Kello on alkoiko tossa 10 yli samanlainen syönti kuin mikä oli silloin päivällä. Niin, Tota voit vähän laskea. tätä. Niin. On se jännä, kato, se piti muutaman tunnin paussi ja nyt se rupesi paukuttaa. Joo. Joo, 10 yli 10 tosiaan kello ja nyt alkoi taas Niin. uudestaan syömään. Pikkusen rauhoittu tää keli ja tuo kauhia möykky pilvimmän ohite. Ja Joo. Ai. paljon vauhtia. 3,3 tai 3,2. Joo. No siinä 11 kuha sitten. Semmonen 45-46 senttinen. Joo. Mitataan vielä, mutta kyllä se on. On se varmasti.
Täältä se on sentin ylite ja täältä se on 2 senttiä ylite, niin se on 4-vitonen. Reilu mittakala, eli 11 kuha. Niin, 4-vitonen. Yes. Nyt me mennään vielä tuohon siikaverkoille. Joo.